Luen Arto Boon hartauskirjasta Avaimet. Viikko 34. Hengellinen koetus. Luukkaan evankeliumin 22. luku ja 31. jae. Simon, Simon, katso, saatana on tavoitellut teitä valtaansa, seuloakseen teitä niin kuin nisuja. Tästä Raamatun kohdasta näemme, että Jeesus salli saatanan koetella ja seuloa Pietaria. Israelissa kaikki ymmärsivät, mitä vehnäjyvien seulonta oli. Jyviä laitettiin seulaverkkoon ja seulaa ravisteltiin niin, että vain puhtaat jyvät jäivät jäljelle. Sen sijaan akanat eli jyvän kuoret ja roskat lensivät tuuleen. Tässä prosessissa eroteltiin hyvät huonosta. Miksi saatana sitten halusi koetella Pietaria, jos seulomista seuraisi vain hyvää? Ei saatana sitä halunnut. Se halusi seulomisen olevan niin tuhoavaa, että Pietarin usko sammuisi. Mutta se, mitä saatana ei ymmärtänyt, oli, että kristityn elämässä ei loppujen lopuksi ole kyse aina voittajana selviytymisestä, vaan Jumalasta, joka rakastaa ja armahtaa. Pyhän hengen työ voi kääntää tappiot voitoksi. Tätä saatana ei ymmärtänyt, eikä vieläkään voi ymmärtää pyhän hengen työtä. Vaikka Pietari joutui pelon valtaan ja kielsi uskonsa, Jeesus jatkoi, minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeaisi tyhjään. Ja kun sinä kerran palajat, niin vahvista veljesi. Pietari ymmärsi lankeemuksensa jälkeen, että oli vain Jumalan armoa ja rakkautta, ettei hänen uskonsa sammunut. Jeesus profetoi myös, että Pietari tulisi vielä nousemaan ylös ja vahvistamaan veljiään. Eikö kuulosta kummalliselta? Miten sellainen, joka ei selvinnyt voittajana koetuksesta, voisi vahvistaa toisia? Tässä on syvällinen kristillinen totuus. Kun olet itse kokenut heikkoutesi ja ymmärrät, että pysyt pystyssä vain Jumalan armosta, silloin sinussa on uudenlaista armollisuutta ja rakkautta, joilla voit vahvistaa veljäsi. Uskosi ei enää ole kiinni itsessäsi, ei omassa voimassasi, vaan Jumalassa. Silloin sinussa puhkeaa esille todellinen usko, joka ohjaa toisiakin katsomaan Jumalan mahdollisuuksiin omien ongelmiensa sijasta. Olen miettinyt tätä hengellistä totuutta, että Jumala antaa meidän joutua koeteltaviksi. Se tapahtuu meidän jokaisen kohdalla. Silloin saavutetaan suurimmat voitot tai suurimmat tappiot. Ongelmana on, että me emme osaa erottaa näitä kahta toisistansa. Usein tappio onkin voitto, ja näennäinen voitto voi olla vain tappioksi. Olen kuullut kertomuksen lähetyssaarnaajasta, joka joutui kovasti koeteltavaksi. Hänen työnsä Afrikassa ei tuottanut hedelmää, ja vain yksi lapsi oli tullut lähetyssaarnaajan perheen kautta kristityksi. Hänen oma perheensä sairastui, ja vaimo kuoli lähetyskentällä. Lähetyssaarnaajalle tämä oli viimeinen pisara. Hän ei enää pystynyt työskentelemään lähetyskentällä, vaan muutti pienen lapsensa kanssa takaisin kotimaahansa. Kotiin palattuaan hän katkeroitui ja kadotti uskonsa. Hän alkoholisoitui nopeasti ja menetti lapsensa huoltajuuden. Kului vuosia, joiden aikana tämä entinen lähetyssaarnaaja asui kadulla elämänsä kadottaneena alkoholistina. Eräänä päivänä hänen lapsensa, joka oli kasvanut aikuiseksi ja tullut uskoon, etsi isäänsä. Kun isä viimein löytyi, lapsella oli suuria uutisia hänelle. Isä, minä olen tullut uskoon ja minun on otettu yhteyttä lähetyskentällä, jolla olimme. Se yksi lapsi, joka asui perheemme luona ja tuli uskoon, on nyt herätyssaarnaaja. Jumala käyttää häntä voimallisesti ja valtavia määriä ihmisiä tulee uskoon siellä. Tämän kuuleminen sulatti vanhan lähetyssaarnaajan sydämen ja hän uudistui uskossaan. Hänen tappionsa olisikin ollut voitto, jos hän ei vain olisi menettänyt toivoaan seulonnassa. Nyt hän ymmärsi, että kaikella seulomisella oli sittenkin päämääränsä. Vaikka meitä seulotaan ankarastikin ravistellen, juuri silloin Jumala tekee omaa työtänsä. Hänellä on ulospääsy ahdingostamme, jos emme vain menetä uskoamme. Silloin kun et ymmärrä mitä tapahtuu, niin kuin ei Herransa menettänyt Pietarikaan ymmärtänyt, ei ole aika luovuttaa. Meidän tappiomme hetkellä on Jumalan aika toimia. Silloin meidän tulee tulla Jeesuksen luokse ja antaa hänelle kaikki. Ymmärryksemme, vaikka emme käsitä, miksi näin tapahtuu. Kipumme, vaikka emme tiedä, miksi se sallitaan meille.
Jos teet näin, koet voiton. Seulonnan tulos on, että kannat yhä runsaampaa hedelmää elämälläsi.